Kori Mattilan tyttö Ulla Lindström tästä köhi viimeisiä kurkkujuttuja vielä selväksi. Mikäs ikäinen sä oot? 9. Ystävyyden laulu. Mistä sä oot tämmösen laulun löytänyt? No, tuolla Lori Mattilalla on semmonen kuoro, niin siellä me ollaan laulettu sitä. Se on tämmönen laulu, joka on tämän Tenava tähtikisan myötä syntynyt. Kempeleen Tenava tähtitehtaasta, vois melkein näin sanoa. Ystävyyden lauluja Ulla Lindström.